Olet lämpimästi tervetullut 2 minuutin tietoiskun pariin. Tänään pohdimme, mikä on keskusteleva käyttöliittymä ja mitä hyötyä siitä on työelämässä. Keskusteleva käyttöliittymä mahdollistaa luonnollisen vuorovaikutuksen, aivan kuten keskustelisit kollegasi kanssa. Se ymmärtää käyttäjän kysymykset ja vastaa reaaliaikaisesti, mikä tekee järjestelmästä intuitiivisen ja helposti lähestyttävän. Usein asiakas etsii ratkaisua palveluntarjoajan verkkosivuilta, mutta se on vaikeasti löydettävissä, vaikka se sivustolla olisikin. Perinteinen chatbot taas ei tunnista asiakkaan kysymystä ja vastaa virheellisesti tai pahimmassa tapauksessa jankkaa, ettei ymmärrä kysymystä, mikä turhauttaa ja heikentää asiakkaan kokemusta. Keskusteleva käyttöliittymä sen sijaan tunnistaa asiakkaan tarpeen, osaa kysyä tarkentavia kysymyksiä ja tarjoaa räätälöidyt, selkeät ohjeet ongelman ratkaisemiseksi. Kuvittele tuotantotiimi, joka kohtaa yllättävän virhetilanteen. He tarvitsevat nopeasti ajantasaiset ja tarkat toimintasuositukset virheen korjaamiseksi sekä tilauksen varaosalle. Sovelluksen keskusteleva käyttöliittymä tunnistaa tilanteen välittömästi ja antaa selkeät ohjeet. Miten virhe tarkistetaan, mitä toimenpiteitä suositellaan ja miten varaosa tilataan, kaikki yhdessä intuitiivisessa keskustelussa. Keskusteleva käyttöliittymä on optimoitu meidän ihmisten ikiaikaisiin inhimillisiin vuorovaikutustapoihin. Se mahdollistaa nopean, selkeän ja intuitiivisen kommunikaation, joka tehostaa päätöksentekoa ja parantaa käyttäjäkokemusta. Valitsemalla älykkäät ja käyttäjäystävälliset ratkaisut varmistatte, että organisaationne tarjoaa ensiluokkaista palvelua sekä henkilöstölle että asiakkaille, juuri kuten työelämän päivittäisissä haasteissa vaaditaan.